pelataan miesten valio- ja A-luokan ottelu. Mikael Sirén ESRC vastaan Tatu Knuutila, Helsinki Senators. Sirén syöttää. 0-0. Vaihto 1-0. Kolme nolla. Vaihto 1-3. Vaihto 4-1. Väärin 5-1. Väärin. 6-1. Stroke, vaihto 2-6. Vaihto 7-2. Kahdeksan kaksi. Vaihto 3-8. Thank you.
Pelataan letpallo oikealta 3-8. Vaihto 9-3. Vaihto 4-9. Väärin. Vasemmalta 5-9. Oikealta 6-9. Vaihto. Eräpallo 10-6. Väärin. Erä Knuutila 11-6. 90 sekuntia. Knuutila johtaa 1-0 ja syöttää 0-0. Väärin. 1-0. Väärin. Vaihto. Tasan 1. Väärin.
Vaihto 2-1. Väärin. Seis, peli seis. Se oli väärin siellä edessä Mikaelilla. Vasen 3-1. Väärin 4-1. Väärin 5-1. Oikealta 6-1. Väärin 7-1. Kahdeksan yksi. Väärin. Vasemmalta 9-1. Oikealta eräpallo 10-1. Väärin. Erä Knuutila 11-1. Kolmas erä. Knuutila johtaa 2-0 ja syöttää 0-0. Vaihto 1-0.
vasen, 2-0. Vaihto, 1-2. Vaihto, 3-1. Väärin, 4-1. Vaihto, 2-4. Kolme, neljä. Tasan neljä. Väärin. 5-4. Väärin. Vasemmalta 6-4. Seitsemän, 4. Vaihto, 5-7. Vaihto, 8-5. Yhdeksän, 5. Vaihto, 6-9. Väärin. Vaihto, ottelupallo, 10-6.
Väärin. Erä 11-6 ja ottelu 3-0 Tatu Knuutilalle.